Tänään tehdään juustoleipä. Semmonen, mistä tulee värikästä juusto. Jos meillä on edelleenkin tarvikeväriä. Nyt on niin aamu, niin mä oon vielä ihan unenpöppärössä. Siihen tarvit sitten tätä juustoa. Miksi? No nyt se on aika tuommoista penkkiin. No tässä näkyy oranssia tai punaista. Nyt täytetään leipä. Värikäs juusto on sisällä, sitten paistetaan. Leipä on pannulla. Odotellaan vain. Purisee vähän. Kuuletteko te? Eiliset spagetit on kyllä pöydällä. Näkkiä. Vähän tuli mustaksi, mutta ei se mitään haittaa, koska sen kuuluukin olla vähän mustaa. Tää kamera on vähän sumea. Ei jaksa odottaa. Valmis! Makutesti!